Moi kaikki katsojat ja kuuntelijat. Mun nimi on Isak Rauti ja mun vieressä istuu William von der Paalen. Tää on FutuCast. Tervetuloa FutuCastiin. Kiitos. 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 Niin, kiitos vieraat. Ei mitään. Todellakin. Kiitos, että saatiin tulla. Siisti olla tää. Tosi jees. Meillä on Miro ja meillä on Nosh. Ja ennen kuin mä sössin mitään, niin keitä te ootte? Haluatko olla? Missä vain? Tää on paha kysymys, kuka mä oon. Niin, eikö se oo? Tää on aika simppeli, mutta tosi paha. Mä oon Nosh Halodi. Mä oon isä, poika, ystävä, jäbätä tunteen perustaja ja mitä mut sanoisin, eikö siinä aika lailla? Tuossa on paljon, aika enemmän kuin suuri osa kertoo. Jep, kyllä. Joo, mä oon Miro Olsuni, mä oon artistimanageri, mä oon yrittäjä, sanoisin oivalluttaja. Vapaa kirjoittaja, podcast hosti, paljon erilaisia asioita, business hippi, tykkään tehdä business, mutta sitten tykkään tehdä asioita, niinku, mitkä on mulle tärkeitä ja koen merkityksellisiä ja niinku, oikeita asioita, mitä mun mielestä pitäisikin tehdä ja ehkä siitä syystä myös täällä ja Noshin kanssa tekemässä podi. Business hippi on hyvä termi, vähän kuin elämäntapa taiteilija, nämä on tämmöisiä hyviä. Mutta teillä on Jäbät ja tunteet niminen podi. Kyllä. Mikä konseptin idea on? Konseptin idea on, en tiedä, konseptin idea, mun mielestä se on enemmän, mä haluan kutsua sitä mediaksi. Nykyään se on tunne media. Se on alkanut, tällä hetkellä se pyörii podina, mutta se on paljon muutakin. Mutta siinä idea on selkeästi tätä. Mutta itäänkin henkilökohtaisesti on muuttaa käsitystä, millaiset jäbät on ja siitä, miten jäbät puhuu tunteista ja tuoda tunne arkipäiväkeskusteluihin mukaan. Just niin. Mun mielestä siinä on, me puhuttiin vähän ennen tätä jaksoa siitä meidän Hanna Tikander-jaksosta. Nyt mä shamelessly pukaan meidän omaa blogia, mutta siis siinä oli mun mielestä yksi juttu, mitä mä kommentoin, mikä liittyy teihinkin tosi hyvin, ja se on se, kun mun mielestä Suomessa välillä ylen katsotaan semmoista niin kuin yksityistä puhetta. Et puhutaan henkilökohtaisista asioista, mitkä monelle kuuluu yksityisesti. Monet pitää itsellään ainakin yksityiskohtaisesti, siis niin kuin henkilökohtaisina asioina. Esimerkiksi tunteet just ja omat henkilökohtaiset ongelmat. Tämmöisiä, niin kuin, että miksi sun pitää tuoda noita esille, miksi sun pitää valittaa, kun mä en valita. Tavallaan semmoista ylen katsomista. Niin mua ärsyttää tosi paljon se. Ja mun mielestä otta taas hyvä esimerkki. Mä tänään kuuntelin teidän podiin just semmoisesta freisistä puheesta, että, niin kuin, että onpa hyvä, että on jengi, jotka osaa sekä kehtaa puhua tämmöisistä asioista ja tuoda niin kuin, tätä puolta esiin niistä asioista, mitä päässä liikkuu, mitä jokaisella päässä liikkuu. Kyllä, kyllä. Ja itsellä se on ainakin ollut se syy, minkä takia mä oon lähtenyt tekemään, kun Nosh pyysi, ja se on tullut siitä, että me ollaan käyty sellaisia keskusteluja meidän elämässä arkipäiväisesti, kun me ollaan nähty. Ja sitten niin silloin, kun on itse voinut vähän huonosti esimerkiksi, niin ei ole ollut semmoista keskustelua, tai ainakaan mä en ole löytänyt sen keskustelun pariin silloin, niin sitten on halunnut mahdollistaa sen, että on semmoinen paikka, jos niistä voi keskustella, ja ei se ole mun mielestä huono asia, että tavallaan, kun on tehnyt itse tutkiskelua ja löytänyt sen rohkeuden puhua niistä asioista, niin minkä takia mä tavallaan pitäisin ne sisällä, että niin kuin Hannakin taisi sanoa siinä jaksossa, niin ei ole, periaatteessa mä en koe mitään hävittävää siinä, että mä puhun periaatteessa vaan niin kuin lisää sitä tietoisuutta, nämä keskustelut, ja voi antaa jollekin muulle sen fiiliksi, että okei, näistäkin voi puhua, ja sitten tulee sen jälkeen huomaa, että onkin kevyempi olo, ja parempi olla, ja niin kuin vapautunut olo, niin mikä se parempaa tavallaan, että pystyy mahdollistamaan sitä itselleen, ja sitten muut saa siitä kanssa, niin ehdottomasti samaa mieltä, jos niin puhuu enemmän. Niin, ja se on niin kuin palvelus muillehän se niin kuin loppupeleissä, että se on epäitsekäs asia, mutta samallahan siitä saa jotain, toivon mukaan itse kiirteä, jos pystyy puhumaan johonkin foorumiin tai jollekulle. Kyllä. Niin. Kysy sulta yhden jutun. Kysy vaan. Jotenkin kertoo siitä, että kuinka niin kuin, tavallaan aitoon asiaan te olette tapannut tälleen podcastin tekijänä. Jännittikö sinua enemmän tämä jakso kuin muut jaksot yleensä? Mua vähän. Niin. Jollain eri tavalla. Koska me puhutaan, niin kuin, vaikka meillä on ollut Esko Aho ja Tarja Halonen ja tämmöisiä, joiden kanssa puhutaan isoista maailmaa muuttavista kysymyksistä, niin tämä on jotenkin niin kuin sisäänpäin kääntyneempi jakso. Ainakin lähtökohtaisesti. Ja se tuntuu jotenkin erilaiselta. Ja no, mua ainakin jännitti. Siis
vastaa. Se niin, miten vastaa. Jännittikö? Mä en tiedä. Mä en sinänsä niin kuin... Mä en ole varautunut, mä en tiedä, että mistä me puhutaan tänään. Se on aika tyypillinen Fyllerkäs. Totta kai, jos me aletaan puhua tosi henkilökohtaisista asioista, niin varmaan, ja sitten se on tietenkin oma valinta, että puhuuko niistä vai ei, mutta tavallaan mä ymmärrän, mitä sä haet takaa sillä, koska sä vaan puhut asioista, kysyt kysymyksiä vaikka joltain fiksulta vieraalta, niin sit sun rooli on vaan olla siinä mahdollistamassa mahdollisimman hyvää keskustelua ja sun pitää saada sit vieraassa jotain hyvää irti. Mm. Sitten jos sä oot itse siinä, se podi on se, että sun pitää niinku tuoda itsestäsi asioita esille ja sitä kautta saada jotain niinku arvoa sille kuulijalle ehkä. Niin totta kai se on vähän eri lähtökohta, mutta mä en ole ehtinyt miettiä näin pitkälle, että mua jännittäisi. Nyt alkoi jännittää. No, siis mä koen, että se on silleen ihan... Ja mitä onko kiva kuulla, mutta mun mielestä on niin silleen jännä, että sanon, että se on jännittää. Tai silleen, mä koen myös ehkä se on se meidän niin kuin jäbät ja tunteet nimi, joka herättää monessa silleen jonkinlaisia jännityksiä, vähän pelon tunteita. Että se on tosi silleen vahva, että se on jäbät ja tunteet, asia mistä ehkä silleen Suomessa mun mielestä paljon puhuta. Ja mutta mä koen, että se on tosi itsellä, että kun herää, eikä asia mitä tekee, tai silleen, tietää, että on elossa, että on tuntee jotain. Et, ja mehän toimitaan joka päivä silleen, tunteiden perusteella aika lailla, että ne ohjaa meitä, vaikka me ei tiedosteta sitä. Niin mä koen muutenkin, me ollaan semmoista niin kuin murroksessa muutoksessa maapallossa. Ja vaikka moni kokee, että on jotenkin silleen trendaava juttu nyt, että jääpäät puhuu tunteesta. Mä en itse koe, että se on mikään trendijuttu. Kun mä kävin tämän prosessin ehkä silloin 2017, kun mä lopetin pelaamisen, 2018, kun mä juttelin mimmien kanssa, mulla tuli tää idea niiden kautta, niin se oli mulle silleen, että okei, että tää kuuluu tehdä, että ihan niinku itsekäistä syistä. Ja myös sen takia mä oon sanonut, koska mulla on skidi ja mä haluan, että se kasvaa semmoista maailmassa, missä silleen jäbät puhuu tunteista, se ei ole semmonen se ei herätä mitään pelkoa, vaan se on tosi arkinen ja normaali asia. Mutta tehdään silleen, että sua ei jännitä. Mm. Et tehdään tosi arkinen juttu. Et sä koet, että on semmoinen asia, minkä tämän jälkeen sä voit aina jutella siitä. Mm. Mm. Niin, ehkä tuohon lisäyksen se, että on myös ok tuntea semmoista tunnetta, että joku jännittää. Et sekin on ok, koska monesti me yritetään pakoilla niitä kaikkia tunteita niin kuin loputtomiin. Se voi olla alkoholiin tai duunin tekemiseen tai golfiin tai mikä tahansa se fiilis on, mitä se tavallaan meet karkuun siinä hetkessä, koska tunteet ne on myös, voi olla jännittäviä. Ja meidän arki ja meidän yhteiskunta pyörii sillä tavalla, että me häiriköidään itsemme tavallaan koko ajan. Onko se puhelin, mikä sulla on kädessä tai duunimeili tai TV tai Netflix tai mikä se on. Niin me voidaan mennä loputtomiin niitä karkuun. Ja se hetki, kun se tulee, että sun pitää kohdata ne, olla vaikka 3 päivää yksin mökillä tai rauhoittua ja olla tunti ilman puhelinta tai niin kuin ilman mitään häiriöä siinä sun arjessa, niin sitten se huomaat, että se voikin olla tosi epämukavaa, ja onkin. Ja, mutta sitten kun sen tekee, niin se huomaa, että siellä tulee semmoisia oivalluksia, että mun piti käydä toi läpi, jotta mä voin niin kuin taas olla parempi arjessa mun kumppanille tai mun ystäville tai käydä keskustelua, ja varsinkin itsellesi, koska siitä se kaikki lähtee. Mm. Se on klisee, mutta niin se on. Just niin. Niin sitten me ollaan alettu käymään niitä läpi, ja jotenkin meistä tuntuu se vapauttavammalta, ja niin kuin, se olo on kevyempi sen jälkeen, niin jep. Sen takia se on. Oletteko se samaa mieltä, koska molemmat on täysin oikeassa. Mun mielestä se on hyvä, että siitä tulisi niin kuin normaalimpi juttu. Normalisointi on hyvä sana mun mielestä tähän yhteyteen. Silleen, että siitä pitäisi tulla vaan asia, jota pidetään enemmän ok-na lähtökohtaisesti. Mutta se ei myöskään, mistä jotenkin mä luin sun rivien välissä tossa, että ei sen välttämättä edes kuulu tehdä siitä tunteesta, puhumisesta, mikä ikinä se tunne onkaan. Niin siitä, ei se ole välttämättä helpompaa. Sen tunteen kohtaaminen. Tunne saattaa olla tosi vaikea myöntää itselleen, vaikka sulla olisikin tukeva ympäristö ympärillä. Se vähän kuuluukin siihen prosessiin välillä, että se vaatii tiettyä rohkeutta ylipäätään pystyy hyväksymään ja ottamaan se tunne sellaisenaan, vaikka se olisi normalisoitu. Joo, siis mä yhdyn tuohon täysin, että se vaatii paljon. Jep. Ja mä koen, sen takia mä puhun aina sille itse tietoisuudesta. Se ei ole helppoa. Mä just olin 3 päivää yksin mökillä ja mä just sanoin, että mä menin vaan niin silleen, että nyt mä rauhoitun ja mulla on niin helppo. Mutta mulla on kumminkin aika hektinen vuosi ja paljon tapahtunut. Sitten kun mä olin se yksin 3 päivää, mä taisin, että okei, että
aika vaikeat tunteet, että mä silleen myös niin kuin lähdin sitten kolmannen päivän jälkeen. Mä olisin voinut olla pidempään, mä olin kentänyt aika silleen vaikeat tunteet, mitä käsitellä. Että tota, et sitten oli helpompaa taas sit olla ihmisten kanssa, mutta ilman, että en mä sitten niinku puhu niistä tunteista heti. Mutta se, mä koen, että se hyväksyminen on, mitä mä kuhun kanssa tosi paljon, että silleen hyväksyy niitä tunteita. Että se vaatii töitä mun mielestä itsensä aika paljon välillä ja se ei ole helppoa. Että se myös pitää tiedostaa, että vaikka me puhutaan sille asioiden normalisoimisesta, mutta kyllä ei se ole aina helppoa. Että sen takia me yritetään luoda semmoinen paikka ja media, missä sille ihminen voi, jäbä voi tulla ja puhua niistä tai silleen löytää oman väylän tunteiden ilmaisu. Että se ei ole aina se puhuminen. Mä myös sanon, että ei se puhuminen ole ainut ratkaisu myöskään silleen kaikille. Jotkut vaan oikeasti vaan piirtää ja ne pystyy sillä ilmaisemaan itseänsä paremmin. Jotkut kirjoittaa, jotkut tekee musaa. Että tärkeintä on löytää se oma tapa niin ilmaista niitä tunteita. Et me aloitettiin vaan podina, koska mä koen, jonkun piti puhua. Et silleen rohkaista muut puhua. Ja me otettiin silleen, ei sano, me otettiin se vastuu, vaan me otettiin myös silleen niin sanottu silleen riski siinä. Et koska me ollaan silleen kumminkaan haavoittuvaisessa tilassa, koska me puhutaan aika henkilökohtaisista kokemuksista meidän omista elämistä. Et siis silleen mitään fiktiota, vaan me puhutaan vaan silleen oikeasti noin omiin kokemuksiin. Ja niiden jakaminen ei aina helppoa. Niin. Sen tarkoitus on silleen voimannuttaa, inspiroida ja auttaa muita. Ehkä se on ollut myöskin mahdollista, kun me ollaan tehty se yhdessä. Et ehkä just se mun viesti voisi olla, että kenenkään ei tarvitse käydä yksin niitä tunteita läpi. Että me voidaan tehdä se yhdessä eri väylissä. Niin se on ollut se siisti juttu. Mielestäni poditkin on myös siistejä. No siis ihan first of all tämä asetelma, että me ollaan just tavattu ekaa kertaa. Mä oon niin kuin ehkä nähnyt teet jossain, mutta en niin kuin ikinä kätellyt edes. Nyt me puhutaan heti tästä. Mielestäni aika siisti asetelma. Mutta sitten myös se, että kyllä monet kuuntelee musaa tai piirtää kaikkea tämmöistä, mutta tässä on jotain siistiä, että kuulee ihmisiltä, jäbiltä, niillä sanoilla pystyy vähän niin kuin seuraamaan mukana keskustelua. Vähän kun katsoo leffaa ja katsoo niin kuin kahden niin kuin näyttelijän välistä keskustelua, niin sehän on jännää siksi, koska et se ikinä oikeassa elämässä pysty mennä katsoa niin kuin joku kahden ihmisen niin kuin keskustelua noin läheltä. Niin podissa on vähän sama. Ja sit, kun, et se on, siksi mä ainakin itse rakastan tätä formaattia. Ja se sopii teillekin tosi hyvin. Niin, se on tosi intiimi formaatti. Jep. Se on varmaan niin kuin yksi parhaita tapoja nimenomaan, jos, niin kuin vaikka just tunteista puhumiseen, niin siinä se hyvä oivallus. Millä taso teidän mielestä ylipäänsä niin kuin vuoden 2021 saaks ja pystyykö miehet puhumaan omista tunteistaan vai pystyykö yleistämään näin laajasti? Mutta jos miettii nyt tätä omaa vaikka länsimaalaista miestä täällä niin kuin Suomessa, niin pitääkö vieläkin olla tämmöinen miesstereotyyppiä vahva ja pitää kaikki tuppisuunnan sisällä vai onko ok olla haavoittuvainen miehenä? No mun mielestä koko ajan enemmän on ok olla haavoittuvainen. Niin kuin Nosh sanoi, me ollaan sellaisessa transformaatiovaiheessa koko maailmassa tosi monen asian kanssa, että jotenkin on enemmän tapoja olla mies mun mielestä koko ajan. Meillä on maskuliinisuuksia, eli ei ole vaan yhtä annettua niin kuin miehen malli, että tossa on tommonen, mikä on valitettavasti ollut, niin kuin mikä näkyy ihan silleen meidän vanhemmissa ja meidän isovanhemmissa, ja se on vaikuttanut meidän vanhempiin, miten ne on niin kuin ollut meille. Ja nyt esimerkiksi tämän podin myötä mä oon käynyt mun vanhempien kanssa semmoisia keskusteluja, mitä mä en ole ennen pystynyt käymään, ja tavallaan oon pystynyt olemaan itse paljon avoimempi ihan omana ittenäni ja käymään niitä keskusteluja. Mä sanoisin, että tilaa on paljon enemmän, mutta edelleen niitä keskusteluja on vaikea käydä. Eli se semmoinen niin kuin joku malli miehuudesta on vielä aika niin kuin silleen, sanotaan, että syvällä juurtuneena, varsinkin jotenkin suomalaismiehissä, kun meidän luonteenpiirteet on muutenkin vähän semmoisia, että me saatetaan pitää paljon asioita sisällä. Ja kyllä sen huomaa niin kuin ainakin niissä porukoissa, missä mä oon. Myös ilmapiiri on vapautunut. Mä sanoisin, että semmoisia keskusteluja käydään paljon, mutta sitten se voi olla myös sitä porukkaa, jotka seuraa keskustelua, mitä käydään. Et esimerkiksi pääkaupunkiseudulta, ihmiset, jotka kuuntelee podeja tai muuta, mutta on se vapautumassa ainakin. Mitä mieltä, Nosh? Kyllä mä koen. Se on hyvä, että sanon tästä niin kuin länsimaalaisesta, koska mä oon aina että mä en millään tavalla samaistu suomalaiseen mieheen. Ja se on myös yksi syy, miksi häpeitä tunteita on perustettu. Koska se alun perin mä haluan tehdä sit silleen myös silleen tukiverkosta tummille jäbille. Mä menetin muissa, kun mä olin 14, niin mulla ei ole semmoista niinku miesmallia. Sit kun mä kasvoin loppuun. Tai silleen,
mä muistan mun silleen täysin ja silleen mä tiedän mitä asiat se opetti mulle, mutta sit kun sä kasvat silleen 14 jo silleen, mä oon nyt ite isä, niin et millainen mies mä olin. Niin en mä samaistu millään tasolla suomalaiseen mieheen. Mä koen, että mä poikkean kaikin tavoin. Et, ehkä mä koen, että silleen, me ollaan vapauttamassa sitä ja muuttamassa sitä. Mutta mä koen myös, että silleen, tässä nykyyhteiskunnassa se on ehkä sille, koska on paljon tapahtunut myös viimeisen kahden vuoden aikaa. Ehkä tämä korona on myös vaikuttanut moneen. Että joutunut myös pohtia olla itsensä kanssa ja miettiä, niin kysin huomaa, että silleen sitä tarvii, että pystyy keskustelemaan ja muuttaa sitä käsitystä, millainen mies on ja millainen mies itse haluaa olla tulevaisuudessa. Mä aina mietin silleen, että miten mun poika näkee sen mut miehenä. Kyllä mä haluan, että se näkee mut silleen, että mä oon just semmonen aidosti minä, että mä puhun ja vaikka itken ja näitä mun tunteita avoimesti, mutta ei se silleen poista semmoista niinku silleen, että mä en olisi niinku mies tai silleen jäävä. Nimenomaan. Jep. Niin kuin te sanoit, siitä se lähtee pitkälti kuitenkin meidän omista miesesikuvista. Eli kyllä niin kuin jostain se lähin henkilö, joka sua kasvattaa tai opettaa, niin totta kai se tarttuu, etenkin kun on nuori. Ehkä sitten ja ymmärrät, kun mä koen myös, että siinä on vaan aina silleen omat vanhemmat. Että mä koen, että kyllä muuhun on vaikuttanut silleen, että mun valmentajat, mun opettajat ja monen ystävän vanhemmat, niin kuin isät, kenen kanssa mä oon viettänyt aikaa, että mä oon katsonut niitä ja tein mitenkään pahemmassa, että mä en niin samoistu suomalaisiin miehen, mutta mä vaan silleen on ajan mittaan huomannut, että mä poikkean monella tavalla mun ajatusmalli ja mun käyttäytymiset ja silleen, miten mä oon ihmisten kanssa, että se poikkeaa. Jep. Niin siis suomalaiset voi kans puhua, voidaan puhua siitä enemmän, mutta tulee mieleen tämä mies. Mä kun siis sitä kuulee tätä niin kuin tosi yleistävää läppää, tai tämmöinen yleinen niin kuin kaare, että niin kuin maskuliinisuus on jotenkin niin kuin kriisin alla modernissa yhteiskunnassa, kun ei ole enää, niin kuin, me ei olla enää tämmöisiä kertakäyttösotilaita, joka on jonkun ison hallitsijan niin kuin alaisia, ja me ollaan meidän kuuluisolla jossain niin kuin taistelutantereilla ja täysin nimettömänä ja kuolemassa siellä niin kuin maania tai jumalan tai kenen tahansa puolesta. Kaikkien muiden puolesta. Niin, tavallaan kaikkien muiden puolesta. En mä tiedä, oliko todellisuus oikeasti tuommoista, mutta siis se läppä, mitä heitetään, on se, että tämä on nyt kadonnut, ja me edetään niin kuin turvallisuusyhteiskunnassa, missä niin kuin miehen rooli vähän etsii paikkaansa jotenkin. Ja mun mielestä tämä kuuluu tosi hyvällä tavalla tämä keskustelu siihen, että miten, mitkä ne uudet roolit on, niin kuin sä sanoit. Että ei ole vaan, niin kuin, että meidän ei tarvitse valita yhtä vaihtoehtoa tai semmoista niin kuin yleisesti sovittua vaihtoehtoa, vaan että niin kuin se kategoria mies tai miehisyys laajenee samalla tavalla, miten tämä moderni yhteiskuntakin kehittyy. Ja tämä on tosi löyhästi sanottu, mutta mielestäni tämä on hyvä niin kuin lähtökohta sille keskustelulle, että mikä on jäbien ja tunteiden niin kuin uusi todellisuus. Niin. Eikö vaan sattisi mistä? No siis joo, ehdottomasti. Ja just se, että ei tarvitse niin kuin tavallaan erotella ketään periaatteessa tässä miehiä tai naisia, vaan että me vaan luodaan miehille enemmän tilaa ja luonnollisesti se myös auttaa sit, niin kuin naisia ja kaikkia muitakin. Että ei niinku sellaista erottelua niin olla tekemässä. Niin olisi vain identiteettejä tavallaan, että voi olla oma itsensä niin. Ja kehittyä siihen suuntaan, mihin haluaa kehittyä. Just se, että silleen osataan arvostaa sellaisia, mitä ei pidetä yleensä hirveän miehekkään piirteen, niin kuin empatiakyky tai herkkyys tai joku tämmöinen. Tavallaan aletaan näkeä se maskuliinisuuksien kirjo vähän laajempana kuin se vaan, että mitä me ollaan totuttu näkemään tai mitä meille on annettu mediassa tai niin kuin leffoissa tai populaarikulttuurissa. Et laajennetaan sitä, miten voidaan olla miehiä. Mitäs mä käännän sen toisinpäin? Että missä asioissa olisi, niin onko jotain sellaisia asioita, missä on tärkeää, että on vielä niin kuin, ikään kuin semmoista niin kuin, perinteistä maskuliinisuutta tai niin kuin, feminiinisyyttä? Että missä asioissa meidän on tärkeää olla? Onko ylipäänsä tärkeää olla niin kuin enemmän miehisiä asioita, enemmän niin kuin naisellisia asioita vai onko se niin kuin, vähän turha erottelu ainakin tällä niin kuin sukupuolen perusteella nykypäivänä? Vaikea kysymys, mutta... Niin, no, mä koen, että me ei ole sille ehkä ne, jotka on niinku päättämässä tai sanomassa. Mut mä koen enemmän se silleen, että niinku yksilön vapauteen ja antaa tilaa yksilön kasvaa omaksi itsekseen enemmän. Et mun on silleen vaikea sanoa että tästä, että mikä
että mitä ne vanha, mä en edes tiedä, mitkä ne vanhat jutut on, mikä silleen miehen pitää olla. Onko se silleen, että se mies tuo ruoan pöytään ja vai mitkä ne jutut on? Niin. Ei välttämättä ehkä semmoista, mutta mä en tiedä, on... niin se oli aika epämääräisesti muotoiltu. Tuleeko sulle mieleen sellaisia, niin, missä sun niin, niin, jos miettii niin vanhoja stereotypia, totta kai toi on niin yksi just semmoinen, että mies niin, on jotenkin... Niin, se on musta ihmiset ajattelee. Mä koen, niin, on se, sehän on niin vaihtunut kyllä ainakin niin Suomessa ja monessa kehittyneessä maassa niin aikoi sitten, että kyllähän niin miehet ja naiset yhtä lailla käy töissä ja niin on, miehet on isyysvapaalla ja muuta vastaavaa. Se tuntuu myös, että se on ainakin muuttunut aika kauan sitten, mutta lähinnä ehkä semmoisia niin kuin perinteisiä sitten niin kuin semmoisia, en tiedä paljon puhutaan, semmoinen, että miehen rooli vaikka, ja mä en nyt sano, että mä ajattelen näin, mutta semmoisia asioita, mitä ajatellaan, että miehen rooli on vaikka kuitenkin sitten loppupeleissä olla se viimeinen, joka suojaa lapsia ja suojaa perhettä ja on niin kuin tämmöisiä niin kuin ehkä rooleja, jotka on myös tuo eläimiä ja niin kuin tälleen, niin se on sen miehen tai sen miespuolisen rooli, enemmän niin kuin tämmöisiä asioita. Että se on niin kuin tärkeää, että se mies on sitten kriisissä se vahva tai jotain muut vastaavia tämän tyyppisiä asioita. Mutta niin kun näin lausuu ääneen, niin sitten jotenkin tuntuu, että ehkä ne ei ole niin semmoisia, että niin kuin totta kai nainenkin voi, naisissa voi olla paljon ikään kuin perinteisiä maskuliinisia piirteitä ja toisinpäin, että se ei niin kuin ole sukupuolen sidoksissa tai tarvitse mitenkään olla enää, että se on lähinnä niin kuin persoonakysymys ja identiteettikysymys. Kyllä, ehdottomasti se on vähän niin kuin mennyt maailmaa niin. Tavallaan, että tuommoinen erottelu, me ehdotetaan ja me nähdään, niin kuin, ainakin itse näin, että naiset on niin kuin myöskin jopa vahvempia kuin miehet. Niin. Naiset loppupeleissä kuitenkin tuo meidät tänne ja henkisesti. Niin kuin, et ehkä toinen sellaista niin kuin jotain alkukantaista tai vanhempaa ajattelua, että ei me oikeastaan haluta siihen. Siitä välttämättä. Joo, ja mä koen, että silleen, mutta mä koen, että mä oon silleen naisen kasvattama. Niin, kyllä mä oon silleen leijonäimo. Että mulle se on ihan iso. Mä en vaan näe noita rooleita. Mun mielestä on, mä en vaan silleen pääse semmoiseen vanhaan ajattelumaailmaan. Niin. Se on niin kaukana omasta elämästä. Mä taas käyn vähän semmoista niin kuin sisäistä keskustelua. Tai mä oon yrittänyt löytää semmoista, niin kuin, mä oon yrittänyt löytää koko niin kuin, tavallaan nuoruuteni ajan tapoja olla olematta niin kuin, täysin epäsensitiivinen muille. Ei sille, että mä luonteenpiirreiltäni olisin niin kuin, tosi epäsensitiivinen muille, mutta siis, niin kuin, löytää semmoinen, niin kuin, mikä mun miehisyyteen tai poikuuteen, miten siihen mahtuu herkkyys ja miten siihen mahtuu myötätunto, miten siihen mahtuu, no siis mä sanoin tavallaan myötätunto eli empatia, mutta siis tämmöiset niin kuin, no herkkyys esimerkiksi ja siis tämmöiset asiat ja avoimuus. Mikä on sun mielestä herkkä? No siis, herkkyys? Se, joo, se on musta tosi hyvä kysymys, silleen, koska siis se ei ole, niin kuin jos ottaisin ihan, että mikä siinä on kyse, kun sä oot herkkä, niin se on niin kuin tietynlainen niin kuin aistintarkkuus niin kuin nykyhetkessä. Että niin kuin mikä ikinä se on, mikä suhun vaikuttaa, niin sun aistit on hereillä siihen. Ja sä pystyt samalla, sä oot tarpeeksi läsnä ja hereillä että sä pystyt tulkitsemaan sen nykyhetken. Oli se sitten tunnetta joku toinen. Ainakin niin kuin, mä keksin ton ihan nyt. Tuossa on jotain. On. Joo. Koska mä saankin. Oletko sanonut sieltä? Ehkä, mutta jatko vaan. Mä digaan tosta silleen, eikä asia, mistä jengi silleen, mä koen nykyään puhuu, jos sanoin, että tosta jäbä tuntuu, että se on herkkä jäbä. Niin. Ja mä silleen itse kanssa silleen, en ennen tajunnut, mäkin kanssa koen, että herkkyys on semmoinen, että vähän silleen... Että sä oot nössö. Niin, se on pumpulihamma, mutta sitten ennen kuin terapeutti sanoi mulle, että kysy muuten, että onko mä impulsiivinen. Ja mä sanoin, että en, mutta sanoin, että sä kyllä oot impulsiivinen. Sitten mä tajusin, että mä oon impulsiivinen. Ja sitten mä kysyin, mun eka kello se toki, kun mä jotenkin aggressioin tänne, sanoin, että ei, että vaan silleen sä tunnet asioita. Se tekee susta herkän. Ja silloin mä tajusin, että se on vaan hyvä asia olla herkkä. Just niin, se voi tarkoittaa... Just, että sä aistit asiat. Tosi just helposti. Niin. Se voi yhdessä tapauksessa tarkoittaa sitä, että sä oot se tyyppi, joka tajuu, että nyt mun kuuluu olla rohkea, nyt mun kuuluu olla se, joka niin kuin oikeasti, mä otan sen roolin, koska mä tajun, että mä pystyn siihen. Hyvät tunnerefleksit. Ja sitten toisaalta se voi tarkoittaa, että nyt mä en
pärjää enää, mun pitää niin kuin kertoa tälle ihmiselle, just nyt mun pitää avautua. Se on molemmat on herkkyyttä. Ja herkkyyshän on nähty monesti myöskin niin kuin jotenkin huonona asiana, vaikka nuorissa miehissä tai pojissa, kun ollaan vaikka siirtymässä niin kuin murrosiästä eteenpäin. Ja tutkimusten mukaan pojat ja tytöt on ihan yhtä herkkiä ja empaattisia ennen tiettyä ikää, mutta sitten kun tullaan 13 vuoden ikää ja siitä eteenpäin, niin kulttuurillisesti ne piirteet vähenee pojissa sen takia, että se on kulttuurillisesti niin kuin, ei ole niin hyväksyttävää, koska se mitä me opitaan meidän vanhemmilta, miten ne on oppinut käyttäytyä, niin sitten me tavallaan amplifioidaan niitä piirteitä itsessämme, mitä me koetaan, että on miehekkäitä, ja se tapahtuu siinä ryhmäkulttuurissa, ja varsinkin jos menee urheilumaailmaan, niin kuin me ollaan Nossin kautta molemmat. Mitä te pelasitte? Fudiksessa pelattiin. Niin okay. Joo. Niin siis oli vaan sanomassa sitä, että jotenkin se kulttuuri ja lauma ja machokulttuuri, mikä siinä on, niin että sä haluu näyttää välttämättä niitä sun herkimpiä puolia, etkä sä välttämättä ymmärrä sitä, että se on niinku hyvä asia, että sä oot herkkä, tai voi olla hyvä asia. Ja sit niitä vähän niinku sä kitket itsestäsi niitä pois ja kovetat ittees niinku, vaikka sä et ole semmoinen, vaikka sä oot ollut junnuna jotain ihan muuta. Yep. Ja sit sä alat kovettaa. Ja meillä on kaikilla vähän samanlainen, minä, Nasim ja Nosh, ketkä puhutaan meidän podcastissa, niin vähän niinku herkkä jäbä ollut aikaisemmin ja sit alkanut kovettaa pikkuhiljaa itsensä. Ja sit jossain vaiheessa kovettanut niin pitkään itsensä, että on niinku mennyt boksahtaa. Ja on pitänyt niinku sisällä niitä asioita, ainakin omalla kohdalla. Ja sit on tajunnut, että okei, miksi mä pidän näitä. En mä enää tavallaan pysty, enkä halua, enkä niinku pitää mitään rooli tai performanssi päälle. Mä voin puhua tosta ja mä voin puhua tästä ihan avoimesti ja se vaan tuntuu paremmalta. Niin jotenkin ehkä toi päällimmäisen. Tosta tuli mieleen, onko tää semmonen niinku joku, niinku tuntuuko tää, tuo futisetimerkki pisti miettiä, että onko tää joku semmonen niinku illuusio tavallaan, mitä jäbät vaan niinku ylläpitää keskenään. Koska mun tuli mieleen se, että toisaalta voi hyvin kuvitella, että niin kuin joku futisjengi, niin kuin missä tekin olitte, niin ihmiset ajattelette varmaan toisistanne sen, että jos mä nyt esitän herkkää näistä toisten ihmisten kesken, niin ne tulee varmaan tuomitsemaan mut. Mutta mistä sen tietää, ettei kaikki samaan aikaan ajattele just sitä? Niin, semmoinen kollektiivinen illuusio vähän. Että missä vaiheessa muut ehtisi edes tuomitsemaan, jos niin kuin kaikki kuumottelee sitä samaa asiaa. Mulla on semmoinen esimerkki, mitä mä oon kertonut tosi paljon tässä podissa. Mä kertoisin ehkä vielä kerran. Kerran. Me oltiin siis luennolla yliopistossa ja meillä oli yksi tunti, joka oli vähän erilainen. Sen luennon aiheena oli niin kuin pelit ja niin kuin pelit ja leikit, niin games niin kuin englanniksi. Yeah. Ne oli vähän niin kuin molemmat. Ja se asetelma oli ihan hauska alun perinkin, että siis yleensä luennot on sille, että olette riveissä, oppilaat istuu riveissä, sitten se on niin kuin opettaja siinä edessä tavallaan luennoitsemassa. Ja se asetelma on siitä aika jännä, että siinä on niin kuin selkeä jako huoneessa, että sulla on niin kuin kaksi jakoa, kaksi niin kuin vastapuolta. Ja sitten tämä luento, missä me oltiin tämän peliluennon aikana, niin siinä oli semmoinen tuoliympyrä. Tuoleen niin kuin tasaisessa ympyrässä, sitten kaikki meni istumaan, sille täytettiin tuolit. Ja ei mitään siinä keskellä, ei mitään peittämässä, ei mitään pulpettia peittämässä tätä ihmisen etuosaa. Ja sitten kysyttiin se vetäjä, joka istui kanssa niin kuin ringissä, kysyi, että niin kuin mikä fiilis teillä nyt on, kun te istutte tässä niin kuin tuoliringissä. Niin eka tyyppi sanoi, että vähän haavoittuvainen fiilis, että vähän outo fiilis, ei yhtään tunnu luennolta, mulla ei ole mitään tässä edessä, tuntuu vähän sitten kaikki tuijottaa mua. Sitten kysyttiin toiselta tyypiltä, kutakuinkin sama vastaus, vähän outo fiilis, mikä ei ole mitään tässä edessä, vähän niin kuin semmoinen fiilis, että engi tuijottaa. Jos oltaisiin käyty kaikki läpi, niin ihan salee varmaan, jos kaikki olisi ajatellut samaa. Niin missä vaiheessa kukaan etsii katsoa ketään toista ja tuomitsee niitä? Tämmöinen illuusio. Ja sitten tulee mieleen se, että te muistatte sen Messin lehdistötilaisuuden, kun se meni PSG:hän ja itki. No valitettavasti. Miljoonia, niin. Sattuu vieläkin. Ei rehellistä. Niin. Joo, siis minä ja Messi. Mä oon Camp Nou Messi huutamassa näin. Joo, mäkin suurena barkkarina itken. Kyllä. Sattuu vieläkin. Joo. Mut siis pointtina, että ei kukaan, kuka sanoi, että Messi on joku nössä, kun se itki siellä kaikki edessä. Mutta se on kova jätkä, kato. Ei sille voi sanoa, sillä on näytöt konniksessa. Niin. Mutta mä yritin etsiä tuossa, ottaisiko sen memen, missä on niinku guys with their guy friends, ne on silleen kaikki tosi siistejä ja niinku tyyli jotkut, en mä tiedä mitä tahansa, ja sitten guys with their girlfriends niinku kotona, ja sitten kaikki niinku vaan päähierontaa ja kaikkea. Niin, siis jotenkin just se, että minkälainen sä oot niinku
yksityiselämästä tai niinku sun ihan lähimpien kai, minkälainen sä oot sitten taas siinä porukassa ja ulospäin, niin, niin mä luulen, että se on monella miehellä, niin ne roolit on vieläkin aika erilaiset kyllä. Tai ainakin niin perinteisesti on ollut näin. Kyllä ne on. Ja tolleen tohon silleen foodis-hommaan, tai silleen, mä koen, että yleensä pitää olla se yksi, joka oikeasti poikkeaa. Mm. Ja omalla esimerkillä vähän rikkoa sitä. Ja itse kokeen, mulla on silleen hyviä niinku kapteeneita mun jengeissä, missä mä oon pelannut. Ja missä silleen huomannut, että jos se kapteeni uskaltaa periaatteessa olla silleen herkkä ja haavoittuvainen. Ja näyttää se tuntee, että kyllä se silleen näkyy koko jengissä. Ja mä koen, että mä oon silleen ollut aina herkkä, kun mä oon silleen puukopissakin. Mä oon silleen näyttänyt mun tunteita. Ne hyvät sekä ne huonot, et se ei jäänyt epäselväksi. Mutta tota, kyllä toi silleen, mä oon tehnyt myös silleen paljon töitä nuorten kanssa. Kyllä se myös silleen huomaa vielä, että jääpäporukoissa se on vielä silleen aika semmoinen, että illuusio vähän. Mm. Että tota, et kyllä ne, ei se ole vielä silleen täysin muuttunut, mutta mä koen koko ajan, että jos porukoissa yksi uskaltaa näyttää, niin se, sillä on isompi vaikutus nykyään. Niin. Joo, kyllä. Toi, mä luulen, että miksi foodiksessa esimerkiksi on noin, se perustuu siihen, että se on niin kuin hyperkilpailtu, se ympäristö on niin kilpailtu, että jos sä näytät jotain heikkouksia, niin sit sä tavallaan annat mahdollisuuden jollekin iskeä siihen kohtaan, ja sit se toinen onkin kentällä, ja sä oot itse penkillä. Mm. Niin se ympäristö on, mikä maskuliinisuudessa muutenkin on, että se on niin kuin semmoinen hyperkilpailtu ympäristö, missä niinku vähän niinku yritetään näyttää jotain, vaikkei välttämättä aina olisi tarvetta. Mm. Ja sillekin varmaan on oma paikkansa, mutta niin. Joo, toi niin toi oma, ja toi oma paikka on mun mielestä jännä, koska siis mä en tiedä, mitä mä saatan kuulostaa siltä, että mä en niinku puhu niinku tämän podin ideaan vastaan. Mutta silleen niinku jollain... Joo. Jonkun pitää puhua. Ei, mutta vähän silleen, niinku, että etsii missä niinku raja menee jotenkin, koska siis Et mikä se oma paikka on? Missä vaiheessa, niinku, eikö sekin ole tavallaan tunteiden käsittely olla silleen, että okei, musta tuntuu nyt heikko, mutta jos mä jaksan pakertaa tämän viikon vielä, niin mä ehkä saan sen paikan, jos se on mulle tärkeä siinä futisjengissä. Niin onko se sun, esimerkiksi sen pelaajan vastuulla tavallaan itse kestää vielä se viikko ja kestää sitä, taas niinku, tosi vaikea tunne. Niin. No mä sanoisin, että niinku ylipäätään, mä en tiedä nyt foodiksi, mutta ylipäätään jos puhutaan tollaisista niin tilanteista, niin meidän yhteiskunnassa kaikki oikeastaan tommonen kilpailu, mikä nyt kapitalistisessa yhteiskunnassa on, me kilpaillaan ja tuotetaan koko ajan lisää, niin silloin se hyvin pärjäävä ihminen, niin se palvotaan niinku sitä, sen vahvuutta, joka perustuu siihen, että se ei kohtaa ikinä heikkoutta, se kieltää sen. Eli jos me voitaisiin kohdata se heikkous myös ja niinku myöntää se heikkous, niin silloin sä voisit olla myös vahva ilman, että sä pitäisit kaiken sisällä. Että se olisi jopa osa sun vahvuutta, että sun ei tarvitsisi pakertaa, vaan sä voisit olla silleen, hei, nyt mä oon niinku done. Ja, niin, mulla et, toho, silleen, mä käyn paljon keskustelua, että mikä on olla heikko. Jep. Yep. Koska mä sanon rehellisesti, mä käyn tästä lauset vieläkin, että ei ole heikolle tilaa. Ja mulle se, kun mä sanon, ei ole heikolle tilaa, mä en meinä sitä, että silleen, mun mielestä et sä uskot olla haavoittuvainen, sä uskot myöntää, että se on vaikeeta, silloin sä oot vahva. Rohkea. Mä koen, että sä oot vahva. Silleen, mun mielestä sä oot silleen heikko, sä silleen just piileskelet. Ja että niin sä et myönnä, että sun olisi vaikea, että sä sanoa myöntää itselle sitä ja hyväksyä sitä. Ja sit silloin sä pidät sellaista maskia. Silloin mä koen, että sä oot silleen heikko. Jep, jos pakertaa ja vähättelee omia tunteita, niin eikö se ole yleensä sitä, että niinku yrittää vähän itsellekin vähätellä niitä, ettei uskalla? Mm. Sä oot vahva, sä uskat olla haavoittuva ja uskaa myöntää itselle. Se on mulle silleen, että oikein on vahva. Ja silleen, sitä mä oon sanonut, että silleen, mä mieluutan ihmisiä, jotka silleen mun lähellä, jotka pystyy ja uskaltaa myöntää, että itse mulla on vaikeita ja tätä. Mm. Ja, koska mä en, se on musta vaan vaikea olla ihmisten ympärillä, jotka silleen koko ajan niin maski tai esittää jotain, mitä ne ei oo. Just niin. Niin, mutta toikin voi olla tosi vaikea niin kuin just jollekin hypätä mukaan keskustella noista asioista, koska se voi tuntua tosi pelottavalta. Niin sen takia me ei myöskään yritetä saaranta kenellekään, että hei sun pitäisi, vaan sitten kun on se oma fiilis, me halutaan olla niin kuin kutsuvia siihen keskusteluun, koska niin, on se vaikea myös varmaan silleen ottaa vastaan tai se voi olla itsessään niin pelottava. Ylipäätään se ajatus siitä, että alkaisi käymään niitä. Se ei tarvitse alkaa tekemään heti. Siihen voi niinku tutustua pikkuhiljaa.
Ja se on prosessi. Se on sama mainitsen, että se on prosessi, että silleen heti se alkaa, että itse tiedostaa tietoisuudesta. Ja niin nimenomaan, että siitä ei ikinä pääse pois, että se on vaikeeta. Ja se on jotenkin niin kuin kuuluu siihen, sen ei kuulu se helppoa. Niin just näin. Sit voi tehdä helpompaa ja niin kuin turvallisempaa ehkä. Koska siihen kuuluu kaikki nämä epävarmuudet siitä, että menettääks kasvonsa ja menettääks niin kuin jonkun niin kuin asioita, mitä mä en myöskään halua vähätellä. Siis tämä, että niin kuin joku ihminen kamppailee sen kanssa, että pitäisikö niin kuin pakertaa tai vaan niin kuin jotenkin, tai sitten ottaa se riski, että mä en saakaan tätä asiaa, minkä eteen mä oon tehnyt duunia. Tai tämmöisiä, niin kuin nämä on oikeita kysymyksiä, mitkä monella ihmisellä, me voidaan, niistä voi vetää isoja yhteiskunnallisia analyysejä ja puhuu siitä, että ehkä systeemiä pitäisi muuttaa. Mutta jos mietitään niin kuin ihmistä siinä tilanteessa, niin nämä ei ole mitään semmoisia vähättelyn asioita. Ja siksi nekin tekee tunteiden käsittelyssä tosi tosi vaikeaa, koska välillä minusta tulee, ehkä mäkin olen aika länsimaalainen sillä tavalla verrattuna tähän niin kuin, tämmöiseen niin kuin ehkä vähän niin kuin enemmän itämaiseen buddhalaiseen ajatukseen siitä, että, niin kuin, että mielenrauha löytyy lähtökohtaisesti sun sisältä. Ihan sama, mitä sun ulkopuolella on. Niin mä oon niin kuin ainakin elämä aika paljon silleen, että jos mulla on jotain täällä, mikä mua ärsyttää, niin mä teen jotain niin kuin tuolla maailmassa myös, joka muuttaa sitä, mikä mulla on täällä. Mä elän edelleen vähän silleen, mikä saattaa olla myös niin kuin heikkous joissain tilanteissa. Mä luulen, että se on vaan ehkä, se on helppo sanoa ja ymmärtää, että rauha tulee sisältä, mutta se on on hemmetin vaikea toteuttaa tosi oikeassa elämässä. Ainakin mitä on miettinyt itse tässä viime vuosien aikana. Tosi kuitenkin mä luulen, että kaikki käy vähän semmoisen matkan, ja sitten jossain vaiheessa, jos käy hyvin, niin sä päädyt siihen, sä tajuut sen, niin sä ehkä vielä onnistut siinä. Mutta se, että sä olisit niinku 20-vuotiaana silleen, että rauha tulee sisältä, ok, ulkoiset vaan, mutta sitten ei mua kiinnosta enää, mä oon nyt munkiksi, tai niinku, mua ei kiinnosta enää mitkä jutut. Niin... Mutta nimenomaan se matka sinne, ei, mä tiedän, onko se niinku ikinä valmis. Niin, me ollaan tuskin siellä matkalla jossain kohti matka, niinku sitä, mihin ollaan menossa. Mutta mä itse koko ajan enemmän uskon, että kyllä se tulee, mä enemmän siellä buddhalaisen puolelle, niin. Kyllä se niinku sisältä. Että ulkoa sä voit yrittää ottaa asioita, mutta täällä sä tunnet loppupeleissä ne kaikki, mitä täällä niinku tapahtuu niin. Muuten. Et... Ja sen huomaa, mitä enemmän tekee ja mitä enemmän vaikka asioita saa myös aikaiseksi, niin ei se muuta mitään sun perusluonnetta tai sun perustuntemuksia. Sä tunnet ihan samoja asioita vieläkin, vaikka sä oot tehnyt jotain tai saavuttanut jonkun sun tavoitteen, niin ei se muuta mitään. Mutta sitten tavallaan sillä voi ehkä jotain tunteita, niin kun, tavallaan, jos sulla on niin kun vahvoja, sä oot niin kun kunnianhimoinen tai sä haluat luoda tai sulla on tosi niin kun vahva semmoinen luova niin kuin tarve tehdä ja tuottaa, niin totta kai se on tärkeää, että senkin puolesta tehdä asioita, mutta se että jos sä teet asioita sen takia, että sä yrität niin kuin paikata jotain ulkoisia vaatimuksia ja sä et tajuu ensinnäkään, että ne on ulkoisia vaatimuksia, niin sit mä luulen, että se on semmoista ikuista pallonjahtaa, missä on se hamsteri ja sit siellä on se kyllä. Karkki siinä edessä ja sä juokset, sä et pääse ikinä perille. Hyvin sanottu. Eikä sille, että ei saisi olla tavoitteet päinvastoin. Pitää olla tavoitteet ja voi olla kunnianhimoinen ja kaikkea näin. Ei ne ole huono asioita, mutta ehkä miettii ensin itselleen ne asiat, mistä syistä. Eikä vaan silleen, että mulle on näytetty toi homma, talo, homma, just miljoona, toi, homma, toi auto ja juoksen niitä asioiden perässä. Ihan sama, mitä sä teet. Siinä mä ainakin elin 25-vuotiaaksi asti, ennen kuin mä edes aloin funtsia. Että silleen, ai niin. Mitäs mä haluan itse? Niin, sä oot joskus puhunut mun mielestä sivumennessä sieltä, että minkälaista, niin kun, mitä mä haluan tuntea, minkälainen mä haluan olla jossain tietyssä iässä. Mä en tiedä, oletko sä muistat sitä, mutta siis joskus ollaan puhuttu tästä, että mieluummin se, että minkälainen fiilis, minkälainen tyyppi mä oon, vaikka mä oon 30 tai 35, niin se on se lähtökohta. Se ei liity sun autoon tai taloon lähtökohtaisesti mitenkään. Ne voi olla, ja ei sillä ole mitään väliä loppupeleissä, mutta jos sä et tiedä, kuinka sä itsessä oot, tai minkälainen identiteetti sulla on, tai mitä sä haluat tuntea, että sä oot sinut itsesi kanssa ja tavallaan paljon niin kuin pohtinut viime aikoina ylipäänsä tunteet, että mitkä on ne tunteet, mihin pitäisi niin kuin jotenkin pyrkiä pääsemään, mitkä ne oikeasti tärkeät jutut. Puhutaan tosi paljon onnellisuudesta yhteiskunnasta ja mä en itse usko ihan hirveästi, niin kuin, että onnellisuus on hyvä tavoite, koska se on kuitenkin häilyvä tunne loppupeleissä, se on hormonin rypäsy ja se on asia, joka jos sä koko ajan oot onnellinen, niin sit sä vedät jotain, jotain tapahtuu, mikä ei ole luonnollista, mutta semmoinen sinut itses kanssa ja tyytyväinen on tullut itselle semmoiseksi, ei, että mitä mun pitää tehdä, että mä oon tyytyväinen. Ja vitsi, se ei ole helppoa, mutta alkaa miettiä tolleen päin. Se on helppoa niin tehdä asioita, että sä olisit koko ajan onnellinen, mutta se on se häilyvä reitti. Mutta jos miettii, kysyy itseltään, että mitä se vaatii, että mä olisin tyytyväinen, niin sit tulee vähän erilaisia keskusteluita itsensä kanssa. Niin.
ihan totta, hyvin sanottu. Ja just se, että mikä se on se sulle se tyytyväisyys, niin määrittelee sen, että mistä asioista se koostuu. Nimenomaan. Sehän voi olla myös onnellisuus, eihän se ole väärin. Niin, ja siis saa kyllä olla onnellinen ja saa tavoitella sitä, se ei ole se, se, ei ole se pointti. Mut mä luulen, niin se ei ole silleen, että suru on tavattelua. Niin, ei. Mutta mä luulen, että se on vaan niin kuin, se jotenkin piirretään semmoisena, niin kuin, että se on jokaisen elämän tavoite olla onnellinen, mutta ehkä ihmiset ei mieti loppuun saakka, että mitä se oikeasti tarkoittaa olla onnellinen, mikä se tunnetila on, koska se tuntuu semmoiselta tavoitteelta, mikä on mahdoton saavuttaa, jos sun tavoite olla niin kuin jatkuvasti jotenkin onnellinen. Että se onnellisuus koostuu nimenomaan varmaan muista palasista, joka sitten tavallaan tuntuu onnellisuudelta. Mutta mä luulen, että se onnellisuus on oikeasti tyytyväisyyttä. Niin, no eikö ihmisluonno vähän semmoinen, että se ei silleen mikään ei riitä niin myöskään. Mm. Että se on silleen just ikuinen, sä jahtaat ikuisesti sitä niin hommaa. Mut tyytyväinen. Mm. Siinä pitää tyytyväinen kuulostaa niinku sille eka mielikuvan silleen, että miksi sä haluaisit olla tyytyväinen? Niin. Sit pitää se kuulostaa niinku tyytymiseltä. Niin, eikö se ole mitään kunnianhimoa? Niin, mä en jotenkin löydä tuota marehellinen. Mä en silleen, että mä olisin, kyllä mä sanoisin enemmän, että kyllä mä siis silleen sitä onnellisuutta, mutta mä määrittelen, mikä se mulle onnellisen oleminen jep on. Niin. Mä ymmärrän kyllä, mitä sä meinaat. Ja sen edes pitää jotenkin nöyrtyä silleen, että okei, nyt mä oon se ei tarkoita, että sä lopetat, niin kun sä voit kuitenkin tehdä asioita ja tehdä ihan mitä sä voit kehittää itteestä tai kehittää, en mä tiedä, jos mä oon yrittänyt niin kehittää sun firmoja, mutta sä voit kuitenkin olla tyytyväinen samaan aikaan ilman, että sä tyydyt. Tai se, niin kuin, miten mä määrittelen tyytyväisyyden, mutta nimenomaan mä ymmärrän, se voi kuulostaa siltä, että okei, tohon kun pääsee lopettaa, okei, toi jätkä lopetti, kun se on 32, sit se on vaan laiskutellut eikä tehdä mitään. Mm. Se ei kuulosta semmoiselta elämältä, mitä ainakaan itse haluaa tehdä. Mutta se on jatkuvasti sitä, että tekee enemmän. Niin sit se pallo vaan, niin kun sen huomaa jo nyt, että se vaan juoksee, se on aina nopeampi kuin siinä. Että kyllä se matka on se tärkeämpi kuin ne tavoitteet. Mä kyllä löydän ton. Ja sit siihen liittyy myös sellaista kiitollisuutta. Jep. Paljolti. Joo, kyllä. Minkälaista on ollut tehdä tätä podia? Onko se ollut niin vaikeaa, kun te alun perin kuvittelitte, tai ihan erilaista, kun te suunnittelitte? No, ai millaista on ollut vai? Ehkä sillä just jaksojen tekeminen, että minkälaista, miltä tuntuu tehdä tätä ja sitten tavallaan hypätä siihen, että okei, tänään me puhutaan vihasta, tänään me puhutaan surusta ja sitten oikeasti vaan purkittaa jakso aika henkilökohtaisista asioista. No, itsellä, ehkä kun mä sanon, että mä silleen kävin paljon noita tunteita läpi. Silleen mä tein kovan duunin, kun mä lopetin pelaamisen niin kuin ammatiksi. Mä siis silleen 2017, silleen vuosi, 2018. Kun mä päätin, että tää jääpätä tunteet podi tulee, niin mä myös silleen kävin tämän prosessin tosi niin kuin silleen ittenikaan. Ja mä olin niin kuin valmis keskustelemaan. Ja mutta se on ollut mun mielestä vapauttavaa ehkä enemmän kuin mitään. Jos joku sana pitää miettiä, niin se on ollut mun mielestä niin kuin vapauttavaa. Mä tiedän, että sillä on iso vaikutus muihin myös. Mä kävin sen prosessin sille 2018 ja sitten kun mä ruvettiin tekemään, ja niin ei mulla ei ollut semmoista niinku itse semmoista niinku jännitystä tai pelkoa sit sille keskustella. Et aika usein mä sille unohdin, että on niinku mikki edes sit kun me juteltiin. Et koska mä sanoin, että mä haluan, että on sille arkista, että se on mä pystyn käymään näitä keskustelua arjessakin ihmisten kanssa. Et se on vaan sit musta vaan riippuu, että kuinka paljon mä sit annan itsestäni ehkä kenenkään mä keskustelen, mut mä koen, että mä käyn näitä keskustelua arjessa kanssa aika paljon ihmisten kanssa, niin joo, että vapauttavaa se oli. Nois. Mä sanoisin, että mulle se oli myöskin ihan hemmeti niin kuin raskasta välillä, ihan rehellisyyden nimissä, koska mä olin ehkä enemmän vielä niin kuin prosessissa ja oon vieläkin. Ja mä kävin siinä myös aika, niin kuin, totta kai me kaikki käytiin tosi henkilökohtaisia asioita, mutta sellaisia isoikin asioita, mitkä oli tapahtunut sille aika lailla tuossa pysähtymisessä, niin kun kaikki pysähtyi tämän korona, kun se alkoi tuossa niin kevät-talvella silloin. Mutta sitten siitä huolimatta ihan hemmetin mielenkiintoisin projekti, missä mä oon ollut messissä. Ja tosi kivaa, jotenkin helppo. Ja ehkä mä sanoisin, että noi jäbät on myös mahdollistanut se, että meillä on semmoinen
dynamiikka ja tunnelma siinä pöydän ääressä, että periaatteessa me just unohdetaan niin kuin tavallaan, että se on menossa johonkin. Me puhutaan vaan siinä, mitä tulee, ja se on toiminut niin kuin ryhmäterapian samalla. Mutta sitten kun me tehtiin 15 jaksoa sitä, ja kävi aina niin kuin reflektoi ja kävi läpi ne tunteet ja omaa elämää, niin vähän niin kuin olisi tehnyt rankan terapiasession tuossa talven aikana. Että niin kuin, siis rankkaa, mutta ihan hemmetin palkitsevaa. Sen jälkeen mulla on ollut elämäni paras kesä varmaan, tämä kesä. Et vapauttavaa, ei voi valittaa. Et niin kuin. Ja kaiken lisäksi vasta niin kuin hommaa alussa. Et niin. Nyt me vasta niin kuin aletaan oikeasti hommia. Et. Oikeasti, mä ajattelin, että loppuu kohta ne tunteet, mistä hän jaksoi, mutta ei, siis jatkuu. Tunteet ei loppu. Tunteet on ikinä loppu. Mikä on kuulijapalaute? Onko tullut onko ihmiset samaistunut? Onko tullut semmoista, esimerkiksi puhuttiin Hannankaan, niin siellä oli tullut paljon niin kuin jo nopeasti kuulijapalautetta siitä, että tosi tärkeää, että tästä puhutaan, ja se ehkä Hannan missio siinä oli just se, että se voi auttaa ihmisiä, jotka käy läpi sen saman asian, mitä hän kävi läpi, niin ehkä tunnistamaan sen, että on käymässä läpi jotain tällaista ja ehkä niin kuin muuttamaan jotain tai ainakin ymmärtämään jotain. Niin onko tullut vastaavanlaisia, tai onko tässä vähän vastaavanlainen ajatus kanssa taustalla? On joo. Niin kuin me halutaan myös niin kuin palvella ja auttaa yhteisöä nimenomaan, ja siihen ollaan pystyttykin, että jotkut on jo niin kuin hakeutunut terapiaan esimerkiksi, niin kuin mekin ollaan käyty, ja sitten niin kuin on tullut tosi, siis oikeastaan voisi sanoa 95% varmaan, ellei enemmänkin positiivisesti, eikö niin? Että jopa olisi niin kuin odottanut vähän enemmän risui, että sitten pystyisi, mutta kai tämä on vaan semmoinen, että jengi on valmis tälle keskustelulle, ja sitten ehkä ne, ketkä antaisi risuja, ei ole vielä löytänyt sen keskustelun pariin, ja ehkä tulee myöhemmin löytää. Kun tulee vaikka, meillä tulee vieraat, me ollaan tehty keskenään nyt vaan, nyt tulee vieraita, niin sitten varmaan tulee vähän yleisöä ja näin, niin sitten varmaan tulee monenlaista, ja se on tervetullut. Et kaikki ei ole huonoa palautetta, vaan on vaan opittavaa ja kehitettävää ja keskusteltavaa ja näin, mutta tällä hetkellä se on ollut vaan niinku positiivista mun mielestä, ainakin mitä mun korvi on tullut. Kyllä se on ollut aika lailla, sillä just positiivista, mutta ehkä itsellä. Se on huomannut, koska mulle kumminkin se tärkein kohde yleensä on niin kuin tummat jäbät. Ja se on se jengi, kenellä mä sitä tein. Se on vaan silleen, se asia. Tota. Niitä on tullut myös silleen, että niillä on ollut vähän vaikea ehkä silleen, tulla sen pariin. Joka on mulle silleen myös hyvä asia kuulla, koska mä koen, että se kohderyhmä on... Niillä on iso merkitys ja iso vaikutus suomalaiseen tulevaisuuteen. Ja niin, kyllä se on itse, siis kyllä mä ainakin haluan koko ajan tehdä töitä sen eteen, että ne löytää ton. Ja sitten ne pääsee ton pariin ja ymmärtää. Että just silleen pistämään itteni semmoiseen tilanteeseen, tai silleen tohon niin kuin podiin ja semmoiseen tilanteeseen, mä koen, että mä haluaisin sille esimerkillä näyttää. Et, koska mä koen, siinä on, niin monessa on niin kuin hurja potentiaali, mutta sit se, ehkä tämä myös tämä suomalainen niin kuin yhteiskunta ehkä sille ei ole se paras niille. Tai helpoin, ei paras, vaan helpoin aina. Joo. Ja et niittenkään mä käyn sille ehkä eniten sitä keskustelua, tai niitten kommentit on mulle tärkeimmät. Voisi puhua tuosta vähän lisää? Mua kiinnostaisi kuulla vähän niin kuin tummia suomalaisten niin kuin tästä suhteesta omiin tunteisiinsa, ylipäätään siihen suhtautumiseen, että miten sä puhuit niin kuin tästä suomalaisesta, mutta sä puhuit tästä, niin kuin, en tiedä mitä termiä käyttäisi, mutta tämä niin kuin, se yhteiskunta, joka he ehkä niin kuin kohtaa sen erilaisena, mutta kuitenkin suomalaisena. Niin mikä on niin kuin sen suhtautuminen heihin tai heidän niin kuin pelko siitä, että miten se yhteiskunta suhtautuu? No kyllä siinä on, ei se ole vielä pelkkä Suomi, mutta se on myös sille ehkä mä koen... Niin tai oma. Niin, että myös niin. Monen silleen... Sanotaan, että meidän vanhemmat, kun ne on tullut Suomeen, niin ei no, kun ne on laskenut tänne kylmää pohjoiseen, niin ne on tullut vähän aika semmoisen selviytymismodesta, että ne haluaa luoda niin hyvän tulevaisuuden lapsilleen. Että ehkä silloin niistä tunteista puhuminen ehkä ollut se eka asia, vaan no ajatellut, että okei nyt omalle esimerkiksi vaan näytetään, että tää sä voit tehdä asioita, jos sä vaan teet töitä. Tai silleen, ja oot, silleen, sopeudut heti ja käyttäydyt, tai oot niin kuin perus, niin kuin, miten sanoo, en mä tiedä mitä termiä nytkään käytetään, kun mä uskas sanoa mitään termiä, aina tulee jotain. Mut silleen valkoinen suomalainen. Niin, joo. Niin, mut
sen huomaa niin kuin itsessäni, että ei, se on just tuottanut myös silleen paljon vaikeuksia. Että on joskus yrittänyt sopeutua silleen, että jotenkin pärjää, huomaa, että nyt kun mä oon päässyt niistä kahleista, ja mä sanon itse, että mä en sopeudu, vaan mä oon oma itteni aina. Niin nyt mä vasta huomaan, että mun täyspotentiaali on niin kuin silleen, mä oon ulkoista mun täyspotentiaali. Ja että niistä tunteista puhuminen, että vanhempien kai se ei aina helppoa tulla vanhempia, koska me ei tulla silleen semmoista kulttuurista asioista, että ehkä puhutaan, vaan ne näytetään. Ne tunteet. Just. Niin, nyt kun niistä vähän opitaan puhua, niin se helpottaa selkeästi ja mun mielestä koen, että silloin nuorten jäbien, tummien jäbien niin potentiaali tulee ulos ja niin huomataan, miten upeita jäbiä niitä ne on. Että ei vaan nähdä niitä huonoja puolia, niitä vaikeita tai niitä mukavasti niitä ongelmia, mitä ne tuottaa. Just niin. Jotenkin itse, kun olen ollut tässä messissä niin kuin Suomessa syntyneen, varmaan Suomen valkoisin jäbä meitsi kuitenkin. Ainakin studio. Ehkä jäbän jälkeen. Tämäkin on muutos. Ei, mutta on hyvä toi Freda. Kiitos. Mä olin sanomassa sitä, että niin kuin, mä on tullut sen verran niin kuin perspektiiviin nyt jäbiltä. Tavallaan myöskin niin kuin, mulla on myös yksi artisti, ketä mä edustan, on mun niin kuin lapsuuden ystävä ja näin, niin kun on nähnyt sen matkan, että millaista on Suomessa tumman jäbän, niin kun on nähnyt vierestä sen matkan ja kuullut ja ottanut sit, niin kuin siitä perspektiiviä saanut, niin ei me pystytä ymmärtämään niitä meidän etuoikeuksien läpi. Esimerkiksi kun me oltiin vaikka festareilla ja poliisi pysäyttää meidät ja sit mut tutkitaan, ja mulle se on eka kerta, kun mut tutkitaan, niin esimerkiksi Noss sanoi just hyvin, että häijä, chillaa, että toi on niinku joka, tai silleen, että toi tapahtuu koko ajan. Ja sit kun se tapahtuu mulle, niin mä vasta ymmärrän sen. Mun silmät niinku aukeaa silleen, että mitä se oikeasti on. Suomessa ei välttämättä niin paha, sori jos sanoin, jos mä oon väärä, mutta niinku, mitä se on Jenkeissä. Mutta tää on niinku vaan valitettavasti fakta, mitä tapahtuu meidän maailmassa. Niin sen takia joo, se voi olla on saanut niinku tavallaan näiden jäbien kautta uudet silmät silleen, että millaista se on, ja ymmärtää paremmin. Me ei ikinä voida ymmärtää, mitä se on. Mutta sen takia me tehdään sitten duunia sen eteen, että tämmöinen sisäistetty rasismi ja rakenteellinen rasismi, mitä meillä valitettavasti on meidän yhteiskunnassa, niin kitketään sitä pois kaikin keinoin, mitä meillä on käytössä. Niin. Siis se voi olla helvetin pientä ainakin. Siis mäkään en ole tajunnut sitä ennen kuin mä joskus 20-vuotiaana siis semmoinen koomikko-frendi kanssa tuumaan. Ja, niin siis oltiin vaan baarissa ja sitten oltiin narikkajonossa, ja narikkajonossa vaan, siis mä näin semmoisen katseen, semmoinen pieni katse, mikä vaan siis tämä mun frendi ja tämä tyyppi, joka antoi katseen, niin normaalissa tapauksessa vaan ne kaksi näkee, mitä siinä tapahtuu. Mutta mä satuin näkee sen, se on ihan pikku juttu. Ja siitä niin näkee sen, että se on toi. Niin se on toi, yhtään ääntä ei kuulunut, yhtään sanaa ei kuulunut missään, mutta kuitenkin niin kuin paljon tunteita välitettiin sillä yhdellä katseella. Ja se on tommoista. Niin, se on myös sillä, että että se myös mä koen, että se huomaan siitä, että tai silleen, kun tätä jäbätä tunteet on tehty, että kun mä oon silleen alusta asti tiennyt, että on myös, me tehdään diversiteetit duuni ilo, että me tuodaan se esille. Että meidän työryhmässä silleen, että on minä, sit on Miro, Nasim on puoliksi algerialainen, sit on Bile on suomalaiset kotoisin, Guzman on puoliksi kuubalainen, puoliksi suomalainen. No Arni on suomalainen, mutta Tampereelta siinä on toista diversiteettiä. Guzmanille mulle terkkuu, jolla sen kautta me buukattiin tämä tosi mukava tyyppi. Sitten me olemme Herdian kanssa tullut meidän ryhmään. Niin, siinä aika paljon, että meidän tarinat myös, mä koen, että sillä on isompi vaikutus, koska se ei tule siitä perus valkoiset suomalaiset jäbältä. Sen takia mä koen, että on myös silleen aika niin sanotusti game changeri tää jäbätä tunteet. Että jos sä silleen uppoudut ja syvennyt siihen, sä huomaat, että tässä niinku... mä en ole itse törmän mihinkään projektiin Suomessa, joka missä on yhtä paljon diversiteettiä rehellisesti. Niin, että se... mun ei tarvitse silleen, mä en koe, että se on se, mitä mä haluan, että se tuodaan esille, koska mä koen, että se pitäisi olla silleen tosi normaali asia jo tässä päivässä. Mutta se ei ole. Niin, et sen takia tämä on myös tosi poikkeuksellinen projekti, ja missä mä just haluan antaa sen väylän, tai luoda semmoinen väylä niin mulle jävällä.
niin silleen ilmaista itteensä tai silleen rohkeutta ja kyllä inspiroida. Joo, mä voin kuvitella silleen, että jos se niin kuin loppumaali, mihin me yritetään saavuttaa, on se, että se on niin kuin perus. Että se ei ole edes mikään juttu enää. Mm. Että sun on, niin on varmaan aika jännääkin olla niin kuin mukana tekemässä niitä juttuja siihen aikaan, kun se vielä on vähän juttu. Mutta kuitenkin se tavoite on se, että se ei enää olisi juttu. Aika outo asetelma. Mutta se varmaan jännää tehdä projekti just sen parissa, just tämän takia. Koska sehän on varmaan kaikille jollain tasolla se silleen... Onko se on tyytyväinen? Mitä, mä en ole tyytyväinen? Niin sä et ole tyytyväinen, ei, mä en tiedä, no, no, callback. Oon mä tyytyväinen, mut silleen, se sanotaan näin, että kyllä mä silleen elän jo silleen 2030 maailmassa mun pään sisällä. Että se, että mä teen tämän jäbät, niin silleen, että alu 2021, niin kyllä mä silleen näen, että 2030 ei... Jos tää on tehty nyt 2030, tää ei sitten nyt trendava juttu. Hmm. Sanotaan näin. Joo, mä... se on hyvä. Se on kiinni, kyllä. Te oli sitten turha podi, jos tää käynnistettäisiin 10 vuoden päästä. Se silloin on päässyt tavoitteeseen matkaan. Mm. Mutta kerrotte, että olette vasta niin kuin pääsemässä käyntiin, niin mitä te voitte paljastaa Futurecastin kuulijoille, että mitä on tulossa, minkälaista? Niin, what's next? Voidaan paljastaa, että on tulossa huippukausi. Alkaa syyskuussa. Tulee... Tai lokakuussa. No, se tulee pian. Siis se tulee pian. Lisää infoa tulee, mutta siis tulee siirtää videoa ja uusi konsepti, mielenkiintoisia vieraita. Semmoisia keskusteluja, mitä ei ole nähty Suomen mediassa vielä kertaakaan. Kannattaa seurata. Ja makeiden vieraiden kanssa, että se on silleen, se tulee olemaan. Kyllä taas mennään niin kuin silleen, kyllä me muutetaan juttuja. Tosi jees. Kuulostaa hyvältä. Pitää ottaa seurata ehdottomasti. Kyllä. Tai, ja tunteet podcast. Tosi iso proggis oikeasti, koska kyllä ihan oikea juttu se on, vaikka siis mä oon nyt saanut, mulla on sinänsä ihan hyvä kasvatus ollut, tai siis tosi hyvä, tosi hyvä kasvatus, niin kuin pakko olla todella kiitollinen, mutta silleen niin kuin tunteidenkin käsittelyn kannalta mun mielestä niin kuin silleen ollut onnekas. Että se ei ole ikinä ollut mikään tabu, tai silleen, että ei puhuta, täällä ei puhuta. Puhuitko sun mutsi vai faijan kanssa? No siis nyt viime vuosina niin pakko kyllä niin kuin antaa iso kiitos äidille siitä, että on ollut vaikeana hetkinä tukena. Ja niin kuin todella iso. Mut siis samalla kun tämä on totta, niin mä tunnistan kyllä kuitenkin sen niin kuin vanhan kulttuurin monoliitin, jota yritetään niin kuin tavallaan murtaa tai muuttaa vähän. Koska mä ymmärrän myös, että se on vaikea proggi siltä kannalta, koska kaikki siinä vanhassa ei välttämättä ole pahaa tai huonoa. Voidaan puhua monista. Niin kuin, sä varmaan otit se kysymyksen esille just sen takia siitä niin kuin klassisesta maskuliinisuudesta, että mikä siellä on semmoista, mikä on vielä ihan jees. Tai semmoista, mitä... Ja sitä on hyvin, niin, mutta mä koen, että sille, ei me silleen muuteta. Mä koen, mä sanon, että me päivitetään. Niin, okei. Okay. Hyvin sanottu. Silleen, just niin. Ei semmoinen asioiden muuttaminen ehkä se aina se ratkaisu, vaan sille asioiden päivittäminen. Just niin. Sille, se on helpompi jengillä ottaa vastaan. Joo, jos sulla on joku appi. Software-päivitys, vaan tähän miehen syyttää. Just kun sulla on joku appi, Apple, niin ei, ne pistän silleen vähän keskeneräisenä. Just, sitten ne koko ajan päivittää. Tekee varmaan kaikille ihan hyvää just välillä näin, päivittää. Just näin. Mä koen, että sitä me tehdään. Se on niin kuin se duuni, mitä me tehdään. Me vaan päivitetään sitä. Niin. Eikö tässä ole aikaakaan enää alkaa rikkoa mitään ja sitten tekee uudestaan, jos katsoo meidän maailmantilaa tällä hetkellä, vaan tehdään yhdessä, tehdään vähän fiksummin ja eheytetään asioita. Just niin. Se on tosi jees. Se on hyvä, tosi hyvä mä luulen, niin kuin lähestymistapa. Ihan niin kuin teidänkin menestyksen niin kuin kannalta, niin mä luulen, että se on fiksu ratkaisu. Mä koen kanssa, koska sillä ei ole, se on vähän niin kuin tyhmä sana, että ei. Tai semmoinen kuva, että jotenkin se vanha mies oli ihan täysin karsea tai huono on mun mielestä silleen, myös silleen, tosi huono. Tai silleen, vähän tosi negatiivinen. Mä en silleen, tykkää lähestyä sitä negatiivisella tavalla. Kyllä jotain hyvää tässä vanhassa mallissakin on. Niin, just näin. Että se on hyvin asia, mitä vaan pitää vaan päivittää. Just niin. Että silleen päivittää nykyhetkeen just ja silleen niin. Sillä ajatukselle. Ja mä sanoin ihmiselle, että mieti sit, kun sulla on lapsenlapsi, että millaisia... Että miten sä pystyt näkemään, jos sä paat silmätkin, että mitä sun lapsenlapsi tai silleen jäbä. Että millainen se on. Et sillä ajatuksen mä ainakin teen tätä. Kyllä. Tosi hyvä missio. Kiva, kun pääsitte kertoa lisää. Otetaan seurantaa ja varmasti meidän kuulijatkin kiinnostuu. Meillä on paljon jäbiä kuulijoina. Näin kuvittelisin ja näin tiedän. Niin, ainakin kolme. Kolme tässä. Niin, tseppi projekti. Kiitos teille ja kiitos samoin. Kiitos paljon. Kiitos. Kiitos. Ja kiitos kaikille katsojille ja kuuntelijoille. Käykää Jäbästorista päivittää uusi Jäbä-appi ja palataan ensi jaksossa. Moi moi. Moro.